Kehumani opettaja tulee lukioajoilta. Kävin kaikki kouluni Tammisaaressa ruotsiksi. Ja kyseinen lukio on Ekenäs Gymnasium, josta löytyy aivan fantastinen äidinkielen opettaja Gitta Nyberg. Hän paitsi äidinkieltäni opetti myös, piti draamakursseja, teki ekskursioita, vei meidät teatteriin, laajensi tavallaan koko skaalaa, ottaen niin kuin, tai antaen tilaisuuden meille nuorille luoda omaa itsetuntoa ja löytää niin kuin omia juttuja. Mä muistan, että me mentiin jollekin improvisaatiotyyppiselle kokoontumiselle intiimiteatteriin Pasilaan vuosia sitten. Hän tavallaan heitti tämmöisiä, että pitäisikö meidän, ja me oltiin, että jes, kyllä meidän pitää. Hän myöhemmin tiedän, että sen jälkeen, kun mä olin jo mennyt eteenpäin, niin hän piti sitten ihan tämmöisiä, niin kuin, sanotaanko, poikkitaiteellisia kursseja esimerkiksi yläastelaisille. Ja aivan fantastisia juttuja, jotka sitten noin 10 vuotta sitten, kun uusi opetussuunnitelma tuli, niin pyyhkiytyi pois. Hän jäi 2 tai 3 vuotta sitten eläkkeelle ja soitti ja sanoi, että hän on nyt koonnut näitä entisiä oppilaita semmoinen kasa, jotka kaikki tuli sitten hänen loppukonserttiin. Ja niin me tehtiin. Et siellä oli eri vuosikymmeneltä sitten hänen oppilaita esiintymässä hänelle ja hänen ystäville ja yleisölle ylipäätänsä. Ihan fantastinen opettaja. Gittalle onnellista eläkeikää.